Terveiset täältä Paimion seurakunnan kesäkodilta Vikanokasta Karunasta. Täällä on mökki talviteloillaan ja kaikki on onneksi hyvin. Luen psalmista 8. Herra, meidän Jumalamme, kuinka suuri onkaan nimesi maan päällä? Se julistaa sinun taivaallista kirkkauttasi. Lasten ja imeväisten huudot todistavat sinun voimastasi. Ne ovat kilpenä jumalattomia vastaan. Ne vaientavat vihamiehen ja kostoa janoavan. Kun minä katselen taivastasi, sinun kättesi työtä. Kuuta ja tähtiä, jotka olet asettanut paikoilleen. Mikä on ihminen? Kuitenkin sinä häntä muistat. Mikä on ihmislapsi? Kuitenkin pidät hänestä huolen. Sinä teit hänestä lähes kaltaisesi olennon. Seppelöit hänet kunnialla ja kirkkaudella. Sinä panit hänet hallitsemaan luotujasi. Asetit kaiken hänen valtaansa. Lampaat, härät, kaiken karjan. Metsän villit eläimet, taivaan linnut. Ja meren kalat, kaikki vesissä liikkuvat. Herra meidän Jumala. Suuri on sinun nimesi kautta koko maailman. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesti. Aamen.